Hyvää sinne, Jari. Tässä terve. Keski-Suomi Kainuun aluekouluttajana. Olemme saapuneet aamusta kylmälle koneelle ja nyt on tarkoitus vähän kerrata tätä meidän lämmityskäyttöä ja mitä se tekee tämä meidän lämmityskäyttö. Lämmityskäyttö aktivoidaan F2 ja syöttö eteen. Ja meillä lukee nyt tuolla Timpermatikin alanäytössä, että hidas syöttö, öljyn lämmitys. Ja nyt meillä pyörii niin kuin syöttörullat. Tässä vaiheessa sitten tässä on löytyy niin kuin kouran puristuksella lämmitys karsimaterille, syöttörullan varsille ja mittakelkalle ja sahalle. Nyt kun mä puristan kouraa kiinni ja pidän kouran puristuksen koko aika puristettuna, niin sen jälkeen nähdään, että koura rupeaa tekemään tämmöistä vuoroliikettä. Ensin tuli saha, sitten tuli karsimaterät ja nyt tuli rullat. Eli nyt tulee saha ja mittakelkka ulos, sen jälkeen karsimaterät ja sen jälkeen rullat. Ja hyvin tärkeää on nimenomaan tämä, kun jos minä puristelen kouran puristusta, niin me nähdään, että saha pyörähtää tuosta. Ja silloin kun saha pyörii, niin silloin tulee mittakelkka ulos. Ja meillä on puhherin sahamoottori, mikä on hyvä lämmittää ennen kuin ruvetaan kovasta pakkasesta työskentelemään. Se ei tykkää siitä isosta lämmönvaihtelusta silloin alussa. Eli tämä on hyvä toiminto lämmittää kone aina ennen työskentelyn aloitusta. Hydrauliikkaöljyn lämpö esimerkiksi. Saha ei pelaa ollenkaan, jos hydraulikan lämpö on alle 10 astetta. Ja kyllä minä lämmittäisin hydraulikkaöljyn tuonne 20 asteeseen. Silloin me päästään paljon vähemmillä letkuvaurioilla. Sen varmaan edestään löytää, kun lämmittää sinne 20 asteeseen. Siitähän hydraulikka on vasta niin kuin oikeasti kaikki ajonopeudet, esimerkiksi ajukoneessa, niin ne tulee vasta käyttöön silloin, kun on hydraulikan lämpö yli 30 astetta. Ja siihen asti rajoitetaan tiettyjä asioita. Mutta 20 asteen jälkeen jo voi ruveta kumminkin työskentelemään. Hydrauliikkaöljyn lämpötila näkyy tässä meillä näytössä. Tällä hetkellä se on 13 astetta. Silloin kun tuo keltainen väri lähtee ja se lähtee 30 asteen jälkeen pois, eli se muuttuu tuommoiseksi vihertäväksi, niin silloin kun tuo keltainen häviää pois tuosta, niin silloin on meillä niin kuin kone niin kuin oikeasti hyvässä työkuntolämpötilassa. Elikkä nyt meillä on hydrauliikan lämpö tällä hetkellä 18 astetta. Ja meillä rullat laitoin vielä uudelleen pyörimään. Ja nyt voidaan tosissaan tehostaa tätä hydrauliikkaöljyn lämmitystä puomia liikutella. Ja sitten kun me on saavutettu hydrauliikkalämpö, tässä varsinkin jos meillä on jo Timpermatikin näytössä tuossa 19 astetta, niin voi lähteä hissuksi ajelemaan tuota palstalle, niin sehän lämpiää hydrauliikkaöljy. Tässä voi samaan aikaan kouraa puristaa, niin se käy vuoroliikkeellä läpi noita teriä, rullia ja mittakelekkaa ja sahaa. Elikkä lämpiävät samalla tässä ajaessa. Ja nyt meillä hydrauliikan lämpö on jo 20 astetta. Ja no nyt me on lämmitelty tätä konetta tässä joku. No toki ei ole kyllä pakkastakaan tällä hetkellä, olla aika lähellä nollaa. Niin meillä on mennyt tässä, olisiko meillä mennyt joku 5 minuuttia. Tämä ei vie kauan tämmöisellä kelillä, mutta mitä kovempi pakkanen, niin se kauemminhan meidän pitää vähän sitä lämmitellä, että saattaa mennä 10 minuuttia. Joo, nyt meillä on tässä 29 astetta hydrauliikan lämpö. Ja vähän lupailin tuossa aikaisemmin, että tuo hydrauliikkalämmön kohdalta toi keltainen väri pitäisi hävitä nyt 30 asteen kohdalla pois. Niin silloin meillä alkaisi olla niin kuin kone niin kuin jo niin kuin, ei normaalissa hydrauliikan lämmössä, mutta niin sanotusti työlämpöiset nuo hydrauliikkaöljyt. Silloin ei ole enää mitään, niin kuin, ei rajoiteta mitään asioita koneen järjestelmässä. Näin, nyt se muuttuu tuo 30 astetta siihen ja keltainen väri hävisi siitä kertoakseen, että kone on nyt työkuntoinen öljyn osalta. Joo, ja kone on nyt hydrauliikkaöljyn osalta työkuntoinen, niin tämä lämmitystila lopetetaan painamalla stop-painiketta, niin silloin ruvetaan työskentelemään koneella.